Remo täällä ja yllättäen nyt on 3 vaakeria putkeen, kun Yön Timo, eli siis varmaankin Yön Timo 77 on vaakeroimassa mua vastaan. Vaakeri kautta Bounty-sarjan osassa 13. Ja näin, eli saattaa kuulostaa vähän kummalliselta, taso on 2, eli tämähän on De Casa, joka tuli vastaan Haasta Remo-sarjassa NHL 15 puolella osassa 80 jotain, olisiko ollut jotain 80 jotain, voitte käydä katsoa sieltä. Niin De Casa ja tää Yön Timo käyttäjä voitti vielä tossa noin niin mun giveawayssakin, tuota noin niin kenessä voittikaan. Oliko se nyt Matt Duchesnein taisi olla, joka voitti tuossa 2500 tilain giveawayssa, jotenka sillä on jo se 50 tonnia, 60 tonnia, se on jo yhtänyt muuta giveawayn perusteella. Katsotaan, yhtääkö vielä enemmän vaakereiden kautta. Nimittäin, kun katsomme näitä statsin derroksia täältä näin, niin toi joukkue nyt on ihan käsittämättömän kova, mutta tästä näkyy nämä statsit, siellä on semmoista 116 ottelua, mutta tämä kuvahan niin on otettu ihan tuossa noin niin, missäs tämä nyt onkaan, oliko tämä nyt eilen, joo eilen, niin 116 peliä, 2 liigamestaruutta jo tuossa ajassa, ja arvioitu ykköstivarin voittoprosentti 59, ja koska De Casa, siis se oli tosi kova se De Casa jo siinä alkuperäisessä NHL 15 haastesarjan osassa. Ja se oli myös EASL-jengissä siihen aikaan NS-Boardin miehissä kyllä vain. Sekin nimi oikein muistuu vielä jollekin mieleen. Niin siinä vaiheessahan niin mietin, että kannattaako tätä vaakeria oikeasti ottaa. Niin toi heikko, suhteellisen heikko ykkösdivarin voittoprosentti hämää mua sen verran, että nyt lähdetään vaakeroimaan, vaikka siinä on tämmönen jengi. Kaikki moveja, plus Lindros ja Pareko siellä. Kattokaa nyt mikä tiimi, kattokaa mikä biistitiimi, tai kuinka monta totyy täällä on, plus sitten ihan vaan niinku muita moveja sun muita tämmösiä. Ja pakistossa on 1, 2 totyä. Onkohan tuo Martin Jones se ykkösmaalivahti? No eipä siinä väliä, jos se olisikin. Sitten siellä on vielä toi biisti Pareko siellä, eli nyt on panostettu kokoon kyllä tässä joukkuessa. Varsinkin tällä hyökkäyksen suhteen täällä on, kattokaa se, Perry, Lucic, Nash, Backes, Lindros esimerkiksi, huhuh. Sitten tommonen yksi pikkunen kadrolaituri, eli hihi. Oli siellä Duchesnekin kuitenkin, mutta näin siis. Ja jos käy sillä tavalla, että voitto tästä mulle rapsahtaa, niin rapsahtaa myös 50 tonnia ja Dale Weiss. Jos voitto rapsahtaa De Casalle, eli Yön Timo 77, niin pistänpä tähän hopeasopimukseen 50 tonnia siitä sitten niin. Päädyin kotiin. Joukkueen nimi Boosting. Täältä tullaan, kuulkaapas, äijät. Kun siellä on Bergeron Tampan, 07 paidolla, jahas. Todellakin Jones maalissa, ja statsit näyttää semmoiselta, että mähän olisin lähtenyt tätä vastaan, jopa voisin sanoa, että ykkösdivarin ranked-peli. Jahas, tästä lähtee. Bergeron. Otin siitä aloitusvoiton. Muistetaan nää De Casan kikat. De Casan kikathan on ihan ylivertaisia muihin nähden. Melkein pomppii jopa sisään taas vaihteeksi. Vitsi, tämä Larsson jäi kyllä ihan telineisiin tossa. 1-0 sieltä. Ihan telineisiin jää kaikki äijät ja joku Bergeron tulee sieltä 1-38 pitkän vaihdon jälkeen ja pääsee pamauttaa saman tien jopa kiekon sisään siitä. Ja hän otti siitä aloitusvoiton. Tolppaan. Stone läpitte. Aha, ok. Ja 1-4 vastaan. Ei se vaan se syöttö päätynyt sinne haltuun ja se on 2-0. Just näin. Pomppi. Juu, ei täällä kyllä mitään armopaleja näytetä jaettava. Ja taas. Kavennus oli tärkeä. Kyllä, vähän sieltä pomppien ja puoli PM:llä sisään. Pomppii. Viimeiset sekunnit. PM-lirulla tasoihin. Pukukoppi maalilla, 6 sekuntia loppu. Mitäs tässä vaan? Voisi sanoa, että ei ole vaikka kuinka monen kerran, eli pidetään vaan jännitystä yllä tässä näin. Huhhuh, mitäs mä tulin taas sieltä? Kunnon lirutuksella tasoihin taas vaihteeksi. Hyökkäisellä aika vaan 3-2. Olisin kyllä olettanut, että se olisi kyllä irennyt on vähän enemmän. Tuntuu vähän siltä.
kyllä sä taas hämää ne prosentit, tai sit mä oon vaan niin huono, että 5-9 prossanen ja ei mihinkään. Oi, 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 ja sitten lisää PM:iä täältä 3-2. Tuota noin, niin olen kyllä sitä mieltä, että kyllä vähän pomppi Staalille tuossa, ja mä voin ottaa nyt sen, nyt vasta sen yhden pompun siitä Voracekista. Onko täällä näin väsynyttä porukkaa oikeesti kentällä? Mutta oli kyllä vähän kätisyydet tuossa. Nonnii. Sai sekin sitten tommosen ohjausheitolla. Bergeron karjuu. Eikö? Sieltä johtoon välittömästi perään. Multakin tekee Bergeronius. Huhhuh. Tiukka peli taas vaihteeksi. On tää viihdearvo vaan niin maksimaalinen. Nyt se snipe. Tuli. Huonosti sijoituin. Kyllä se veti sen taakse. Jos mä vetäisin sen noin taakse, niin sit tulis lörtsyä. Niin varmaan moni muukin, mutta ei näköjään tää ei. Sieltä tuli Nashi. Ja toiseen päähän heti seuraavaa snaippailua. Bishop ottaa. Oho, lätyillä mennään taas. Kalassa. Ai että, silloin kun Dekasa oli joukkuessa, niin se oli oikeesti niinku kalassa vaan koko ajan. Oltiin kaikkineen päivineen siellä. Oi, seuraava kala. Nyt ollaan. Kalastetaan kuin sportimiehien kulta-aikoina tällä hetkellä täällä ihan ikään kuin. Huhhuh. Ai ai ai. Ei. Oi. Ei me PM:lläkään. Ai ai, ois kyllä 5-3 pitänyt rankasta, kun peli on jotain 4-4 täällä. Taas vaihteeksi johonkin tolppaan tommosesta. Oi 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 oi, Stoney, ihan kusisesta paikasta kilpisnaippi. Melkein meinassa sanoo jopa sen kuuluisan kirjainyhdistelmän, mutta ei siinä mitään. Aika lähellä. Joo joo. Johtoasemasta kolmanteen erään. Tässä on taas maaleja tullut ihan liikaa. Se vie vähän joka osa-alueella. Mutta näin. Ei auta ottaa semmoista turhan pitkää taukoa, koska muuten joutuu vähän niinku peli ulkopuolelle ja sit vähän hyytyy siinä. Sieltä kahden maalin johto. Oi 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 oi. Nyt kyllä Aikkel pamautti siitä kyllä melkoisen pommi heti tähän kolmannen erään alaa. Kukuununun. No. Meni puolustaa juman kautta. Mä jyräsin mun oman maalivahdin, ihu. Mikäs sen parempaa? Nonni, paskaa peliä multa ja heti pelitasoihin sieltä. Mä vaan pyörittelen omalla ja luulen, että siellä on oikeasti yksi karkikarvaaja siellä, mutta ei mihinkään. Kusen sen ihan huolella sieltä vaan. Näin ollaan taas lähtötilanteessa. Viimeiset 3 minuuttia jäädä, kyllä menee rilleriksi. Sitten kyllä tulee itkuja ja parkuja tästä kusen vielä. Mitä tossa oikein kävi? PM:llä kenties. 2.19 jäljellä. Pitäisikö ottaa tästä aikalisää? Ei, mulla on sentään. Kattokaa, mun kolmosketju on ihan nollissa. Bergeron, onko se tehnyt 3 maalia? No helposti on täällä 12 maalia tehty. Mullakin on tehnyt Bergeron maaleja. Sama pelaaja siellä molemmilla joukkuilla. Eikö se ole vähän niinku epäloogista? Hockey Ultimate Team. No niin, mä saan jäähynkin tässä. 50 on niin goneko. Mulla on kyllä alivoima sen verran väsynyt, että nyt kyllä pistetään aikalisää tänne. Ihan sama vaikka se saisi se maali, mutta se saa sen maalin varmasti joka tapauksessa, jos mä en ota nyt tätä aikalisää. Jotenka otetaan tästä vielä 10% lisämahkoja, eli se nousee mahdollisuus 0-10. Loistavaa. Hei, nyt tässä vaiheessa, kun ollaan tässä ihan linjalla, niin pitäisiköhän tässä mun lisäsääntö tästä jatkoajalle menemisestä, että sitten tulee vaan 25 tonnia tappia vai? Ei se nyt noin voi mennä. Jatkoajalle kuitenkin selvisi. Kyllä mä oon tyytyväinen tähän tulokseen. Kyllä nyt sen verran oli kova äijä vastas. Niin kuin siis, no niin, kova äijä. Siis suhteessa omaan tasoon. Aina pitää suhteuttaa omaan tasoon tää homma. Niin kyllä siltä eri, niin voi sanoa, että jää kyllä pieneen varaan tuo 50 tonnia. Että se on kyllä vähän harmi. Olisi varmaan pitänyt tehdä semmonen lisätä. Ei siis ihan vaan sillä, että myöskin vastustajan kannalta. Että
kyllä vähän liian pienellä lähtee kyllä tässä vaiheessa. Tuntuu ainakin, että tuo sieltä niin läpitte. Ja sieltä ottaa Martin Jones kiinni. Blokkasin vielä. Tuosta. Siis miten tää oikein jatkuu ihan tässä? Siis oikeesti meneeks rankkareihin? Siis jotain Dekasaa vastaan rankkareihin. Sehän on niinku brutaalein mahdollinen yhdistelmä ikinä. Koska siis, come on. Tää jätkäveivit on ihan hulluja. Ai. Sieltä se vaan heittäytyy. Ylivoima hyökkäys. Oi. Jahas, täällä oikein pyhitään hikeä pikkuhiljaa. Ollut kyllä semmonen matsi. Kyllä nyt varmasti jää vähän hampaan koloista tai tän oikein kusee tästä tän rankkarikisen, koska siis miettikää nyt, miten pienestä voi 50 tonnia jäädä kiinni. Kattokaa, mä ihan sähellän täällä. Jätkä tulee tyynen rauhallisesti sieltä, ilman huolen häivääkään. Ja näin. Ottaa kiinni, en mennyt tarpeeksi lähelle. Se pysyy siellä ihan hyvin hallussa vaan. Mä olisin vaan edessä, se veti suoraan päin. On kyllä paha. Mä en edes tiennyt, että nykyään ei saa vetää spinoraamoja rankkarikisassa. No niin, se on sit 50 tonnia gone. Sinne meni. Kyllä jäi tiukille kiinni, mutta näin siinä lopulta käy. Kyllä on karua, varmaan katsojankin mielestä. Siis ei se, että nyt tässä tuli tappio, vaan se, että se tulee rankkarikisassa. Mun varmaan pitäisi, no se ei ole tietenkään hyvä, jos laittaa sinne 5-5 jatkoaika loputon, koska silloin sen perusteellahan niin voidaan jatkaa täällä vaikka yö myöhään joskus, koska se peli menee niin kurinalaiseksi, että siinä ei kukaan jaksa vääntää enää yhtään mitään kunnolla, koska koko ajan se on semmos paki. Mut tossa on noista ätsit ja ei niistä se enempää, niitä on jauhettu koko video tässä, mutta näkemiin tältä erää. Ja rekordi ei myöskään enää tässä pelimuodossa ole täydellinen mulla. Ja eikä sitä tiedä, mitä jatkossakaan seuraa. Olihan tämä, joka tapauksessa, osa 13. Minähän en nyt näihin usko, mutta ehkä jotkut saattavat. Se siitä.